Joo, kiitoksia ja hyvää aamupäivää munkin puolesta. En päässyt muihin esityksiin aamulla mukaan ja katsotaan, tuleeko hirveästi toistoa tältä osin. Olen tosiaan Karikunnas Valvirasta, toimin alkoholihallinnon päällikkönä. Pääasiallisena tehtävänä ohjata aluehallintovirastoja heidän lupahallinnon työssään. Otsikoksi mulla annettiin anniskelun luvanvaraisuus alkoholipolitiikan välineenä ja elinkeinon tukena. Me ei Valvirassa olla mikään tutkimuslaitos, joten nämä nyt sitten tulevat tiedot on enemmänkin nyt lupa- ja valvontaviranomaisen näkemyksiä aiheeseen liittyen. Lähden nyt liikkeelle ihan toimijakentästä. Todennäköisesti täällä oli ilmeisesti jo näytetty näitä lukuja, eli anniskelun lupamääriä viimeisen 10 vuoden ajalta. Eli meidän anniskelupaikat ovat pysyneet lähestulkoon aivan samana viimeiset 10 vuotta. Siellä ei ole tapahtunut mitään muutosta kokonaismäärässä, eli tuo korkein palkki. Se, mikä siellä nyt sitten on katoavaa kansanhuvia, niin meidän C-luvat, eli keskiolutluvat. Luvat siltä osin siellä on vajaa 3000 lupaa ollut vielä vuonna 2005 ja viime vuonna niitä oli alle 2000 reilusti. Noin B-luvat eli enintään 22 tilavuusprosenttiset meillä on marginaalinen ryhmä ollut aina. No sitten vähän, että minkä tyylisiä ravintoloita, eli tässä nyt näkyy ne asiakaspaikkamäärän kehitykset, eli siellä on nyt pikkasen vajaa 2,5 miljoonaa asiakaspaikkaa kokonaisuudessaan meillä tällä hetkellä anniskelupaikoissa. Siinä on tapahtunut pientä nousua 10 vuoden aikana ja siellä nimenomaan ehkä nyt sitten siirtymää sieltä nimenomaan C-luvista A-lupien suuntaan. Eli jos kaikki asiakaspaikat olisivat täytettyinä, niin joka toinen suomalainen karkeasti arvioiden nyt sitten olisi ravintolassa. Eli kyllä siellä asiakaspaikkoja riittää eri asiaan sitten, että millä käyttöprosentilla ne toimivat. Se mikä oma käsitys, että missä se ehkä nyt se pieni nousu tuolla on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana, on ehkä enemmänkin yökerhopuolella. Eli jos 10 vuotta sitten tehtiin vaikka keskisuureen kaupunkiin yökerho, niin siinä oli 500 asiakaspaikkaa. Nyt kun se tehdään sinne, niin siinä on vähintään 1000 asiakaspaikkaa. Tämä on mun oma näkemys. Meidän rekisterinä on alkoholielinkeinorekisterin tietoja, niin sieltä sitä ei pysty kaivamaan, mutta tämä on tämmöinen mututuntuma, missä se pieni muutos sitten on tapahtunut. No, miten se luvanvaraisuus nyt sitten voisi toimia alkoholipolitiikan välineenä? Täällä on varmaan kuultu sanat hinta ja saatavuus tänään aamupäivällä, ja se on sinne saatavuuden hillitsemiseen ja rajoittamiseen keskittyvä keino ja nimenomaan yksi osa sitä kokonaisuutta siellä saatavuuden puolella. Ja toinen osa oikeastaan nyt sitä luvanvaraisuutta, eli hillitään saatavuutta määrittelemällä jokin toiminta luvanvaraiseksi, on sitten se valvonta. Eli etukäteisvalvonta on lupahallinnon keinot ja sen jälkeen jälkivalvonta, miten sitten mahdollisesti siihen lupaan puututaan ja erityisesti siellä nyt sitten ikärajat ja päihtymystilanteet anniskelupuolella on semmoisia, joihin nyt sitten THL:nkin mukaan ja myöskin kansainvälisten tutkimusten mukaan, niin nimenomaan sillä valvonnalla on vaikuttavuutta. No, mitä ne keinot sitten käytännössä siellä alkoholihallinnossa on? Tällä hetkellä alkoholilainsäädännössä on nämä anniskeluluvan edellytykset, jotka on määritelty nyt tuohon alkuun, eli niin sanottu etukäteisvalvonta. Siellä halutaan tsekata tällä hetkellä, että hakijalla, joka sitä anniskelulupaa hakee, niin sillä on tietty luotettavuus, erityisesti taloudellinen luotettavuus ja taloudelliset edellytykset. Samoin katsotaan, että no kuka siellä sitten anniskelee siellä tiskin takana, onko sillä ammatillinen pätevyys, tietääkö se, kenelle saa anniskella ja kenelle ei. Samoin sitten anniskelupaikkaan ja anniskelualueeseen liittyvää määrittelyä, mikä on se ympäristö, missä sitä anniskelua harjoitetaan. Ja samoin tämä meidän tämän hetken lain 21d-pykälä, joka koskee nimenomaan sitä juomisympäristöä ja asuinympäristöä. Mitkä ne vaikutukset on sitten esimerkiksi asuinympäristöön, jos anniskelulupa myönnetään. No, näiden lisäksi siellä sitten ne alkoholihallinnon, eli käytännössä aluehallintovirastojen keinot on nimenomaan siellä jälkikäteisvalvonnassa, eli yritetään sitä riskikäyttöä
vähentää valvonnan kautta muun muassa nyt alaikäiskontrollia päihtyneelle myynnin tehokkaalla valvonnalla. Sitten erityisesti elinkeinon omavalvontaa tukevat tarkastukset ja ohjaus on tämmöinen painopiste, jota nyt erityisesti on sanotaan viimeisen 3-4 vuoden aikana yritetty aluehallintovirastojen suuntaan viedä sinne valvontasuunnitelmiin, eli se tavallaan se luvanvaraisuuden osio, joka nyt kohdistuu sitten tähän jälkikäteisvalvontaan, niin sinne ei aina tarvitse olla sanktiolähtöistä. Se voi olla sen elinkeinon omaa toimintaa tukevaa ja ohjaavaa, jota nyt erityisesti on sitten meidän Valvirankin suunnalta reilu vuosi sitten voimaan tulleiden mainontamuutosten osalta harrastettu. Samoin siellä on sitten vähän tämmöinen laajempi näkökulma siihen lupaviranomaisen työhön, eli tämä paikallisen vaikuttamisen edistäminen ja sidosryhmäyhteistyö, joka on oma kokonaisuutensa siinä lupaviranomaisen työssä. Nämä on tavallaan niitä, mitä meidän alkoholilainsäädäntö alkoholilaki tarjoaa tällä hetkellä ja mitkä on yksi osa sitä meidän alkoholipolitiikkaa. Ja miten se luvanvaraisuus toimii sen tukena. Sitten on ne, miten se näyttäytyy sieltä elinkeinon puolelta. Nämä on tietysti nyt taas mun näkemyksiä, viranomaisnäkemyksiä, eli elinkeinolla on varmaan nyt sitten ne omat näkemyksensä aiheesta, mutta yksi on se tavallaan toiminnan ennustettavuus, että meillä on toiminta luvanvarainen, siihen on määritelty tietyt edellytykset. Tällä hetkellä mun näkemys on se, että lupaviranomaisen toiminta on varsin ennustettavaa. Kun yrittäjä päättää laittaa ravintolan pystyyn ja hakee anniskelulupaa, niin hän tietää, mitkä on edellytykset ja tietää, millä edellytyksillä hän tulee sen luvan sieltä nyt sitten saamaan. Meillähän on alkoholilaissa tällä hetkellä, se on sidottua harkintaa. Aikanaanhan vuoteen 1997 asti meillä oli myös sitten vähän vapaampaa harkintaa, eli siellä nyt sitten katsottiin muun muassa paikkakunnalla kokonaismääriä, paljonko anniskelulupia oli mutta tällä hetkellä se on varsin sidottua harkintoa, ja tuossa on hieman noita lupamääriä, eli hakemuksia viime vuonna oli noin 6400 liittyen anniskeluun, ja niistä 0,5% oli aluehallintovirastossa hylättyjä. Tarkoittaa nyt sitten noin reilua 30 hakemusta. Jatkoajat on yksi sellainen asia, joka erityisesti on keskusteluttanut, ja jatkoaikalupien edellytykset ja niihin liittyviä hylättyjä hakemuksia, eli 14 kappaletta, joka sekin on hyvin vähäinen määrä. Eli tällä hetkellä viranomaisen toiminta on hyvin ennustettavaa. No, tärkein asia, joka aivan ehdottomasti nostan kärkeen, on se tasapuolisuus elinkeinon näkökulmasta. Eli taataan kaikille yhtäläiset mahdollisuudet harjoittaa sitä elinkeinoa. Ja siellä olennaisena osana viranomaisen näkökulmasta on sitten se jälkikäteisvalvonta. Eli se, että jos ei enää täytä edellytyksiä, hän ei pelaa niillä samoilla pelisäännöillä mitä muut, niin häneltä viedään sitten lupa pois. Viime vuonna avit teki 104 peruutuspäätöstä, jossa lähestulkoon nyt kaikki oli nimenomaan harmaan talouden toimia ja epäkohtia, joita siellä sitten havaittiin. Eli ei pelattu yhteisillä pelisäännöillä ja heidät sitten poistettiin elinkeinon piiristä. Ohjaus ja tuki on korostunut entisestään lupaprosessissa, eli otetaan vaikkapa uusi luvahaltija, joka ei aikaisemmin ole ravintolalla ollut ja hän hakee anniskelulupaa. Lupaa ja miettii, että mitähän siinä nyt sitten omassa toiminnassa tulisi ottaa huomioon, että se täyttäisi alkoholilainsäädännön ja vastuullisuuden määritelmät. Ja siinä kohtaa kyllä se avin tarkastaja, joka lupaa sitten myöntää, niin aika monessa tapauksessa on tavallaan vähän tämmöinen sparraaja, tukee sitä elinkeinonharjoittajaa siinä alkutaipaleella ja nostaa sieltä esiin ne asiat, joihin nimenomaisesti pitää nyt sitten vaikkapa anniskelutoiminnassa siinä tiskillä kiinnittää huomiota. Samoin yhtenä näkökulmana nyt sitten kuluttajan näkökulma, eli se, että yrittäjälle myönnetään anniskelulupa, niin voisin kuvitella, että se kuluttajan näkökulmasta on luotettavaa ja avointa toimintaa. Meillä on jopa yrittäjiä, jotka sen jälkeen, kun ne saa sen anniskeluvan, niin lätkäsee sen ravintolan seinälle. Haluaa kaikille asiakkaille näyttää, että minä olen anniskeluluvan saanut.
No, nämä oli niin kuin totesin, niin mun näkemyksiä siitä, että miten se nyt sitten elinkeinon tukena voisi toimia. Julkisuudessa on paljon keskusteltu viime aikoina siitä, että tämä on byrokraattista, kestää kauan luvan saanti. Tässä on nyt siihen liittyvää tietoa meidän alkoholielinkeinorekisteristä. Ylin viiva on anniskelulupahakemusten käsittelyaika viimeiseltä 5 vuodelta. Sieltä nähdään, että viime vuonna kaikkien anniskeluasioiden, eli niitä oli noin 6400, niin keskimääräinen käsittelyaika aluehallintovirastoissa 19 päivää. Se on mun mielestä suhteellisen alhainen. Tuossa näkyy sitten keskimmäinen viiva on anniskelu- ja vähittäismyyntiasiat yhteensä ja alin sitten vähittäismyynti. Mutta reilusti alle 3 viikossa keskimäärin saa aluehallintovirastosta anniskeluluvan. Ja se sisältää kaikki lausunto-, kuulemis-, lisäselvityspyyntöprosessit. Eli siitä kohtaa, kun hakemus tipahtaa aluehallintovirastoon ja siellä päätös tehdään, niin se on keskimäärin 19 päivää. No sitten näihin muihin byrokraattisuuden väitteisiin siitä, että se anniskeluluvan hakeminen on vaikeaa. Me tehtiin viime vuonna teoston kanssa tilapäisten anniskelulupien haltijoille ja tapahtumajärjestäjille kysely, jossa yhtenä osakokonaisuutena oli se, että miten vaikeaa heidän mielestään tilapäisen anniskeluluvan hakeminen on ja miten sitä tulisi kehittää. Tässä on nyt tuloksia siitä. Siellä on 132 vastausta. Ykkönen on se, että erittäin vaikeaa hakea tilapäistä anniskelulupaa, ja vitonen, että erittäin helppoa. Keskiarvo siellä on tuolla 3:n tienoilla. Ei ole helppoa eikä vaikeaa. Et jos julkista keskustelua uskoo, niin ykkösvastauksia olisi pitänyt tulla aika paljon enemmän, ainakin meidän näkemyksen mukaan. Toki siellä nyt on sitten sitäkin oli joukossa, jotka antoivat meille hyviä ehdotuksia ja näkemyksiä, miten prosessia tulee kehittää. Nostin sieltä ihan muutaman tähän nyt sieltä kyselystä esiin, että kun me kysyttiin, että millä tavalla toivoisitte viranomaisten kehittävän nyt sitten anniskelulupaprosessia ja vähentävän byrokraattisuutta, niin siellä muun muassa tuli tämmöisiä kommentteja, että nykyinen käytäntö tuntuu toimivalta ja hyvältä ja käsittelyajat ovat mielestäni ok eikä ole turhaa byrokratiaa. Meidän oletus oli, että ennen kuin me kysely tehtiin, että tämä tulisi täystyrmäys nykyiselle prosesseille ja oli hieman yllätys, että siellä oli sit kuitenkin myöskin positiivisia kommentteja, että ei nykyisessä prosessissa mitään vikaa ole. Sitten ihan loppuun nyt sitten, kun puhutaan kuitenkin alkoholilain kokonaisuudistuksesta, että ei meidän näkemys ole se, että nykyinen alkoholilupaprosessi olisi nyt sitten paras mahdollinen. Toiveita ja tarpeita on sen edelleen kehittämiselle. Ensimmäinen lähtökohta on se, että se luvanvarainen toiminta, se pitää määritellä selkeästi, minkälaisen toiminnan perusteella pitää anniskelulupaa hakea ja milloin ei. Täällä on meillä tällä hetkellä pieni harmaa alue olemassa ja haluttaisiin erityisesti, että se nyt sitten selkiytyisi jatkossa. Lukemalla lain pykälän tietäisi, pitääkö minun sille toiminnalle, jota suunnittelen, hakea anniskelulupa vai ei. No, ilmoituksen varaisuutta voidaan siellä varmaan nykyprosessissa lisätä muun muassa sillä, että kaikki anniskelualueen muutokset voitaisiin tehdä ilmoituksella, pois lukien ulkoalueet, jossa on sitten hieman erilaista harkintaa mukana. Samoin tämmöiseen tilapäiseen toimintaan liittyviä asioita, kuten muun muassa catering-toiminta, niin siellä voisi ilmoituksen varaisuutta lisätä nykyisestä. Luvaprosessin keventäminen, tämä ei ole pelkästään nyt alkoholilain kokonaisuudistuksen asiaa, vaan yleisesti se, että meillä on tällä hetkellä vain sähköistettynä jatkoaikahakemus. Me haluaisimme sähköistää kaikki anniskelulupaan liittyvät hakemusasiat. Samoin edellytysten tarkastaminen viranomaislähtöisesti ja sähköisiä järjestelmiä käyttäen. Tätä me on jo tehty, mutta edelleen halutaan myös avien kanssa jatkaa. Ja samoin sitten hakemuksen liitteiden vähentäminen. Julkisuudessa on jonkun verran heitelty lukua, että anniskelulupaa haettaessa tarvitsee 20 liitettä. Jos hakee perusanniskelulupaa, niin tarvitsee 6 liitettä tällä hetkellä. Mutta siinä on edelleen muutama sellainen asia, jota me voitaisiin joko lakimuutoksella tai viranomaistoimintaa yhteistyötä kehittämällä niin vähentää niistä 6.
Samoin tai eri lupatyyppien poisto selventäisi nyt sitten viranomaisen toimintaa. Niin kuin totesin, niin kuolevaa kansanhuvia on meidän C-luvat. B-luvat on ollut koko ajan hyvin marginaalinen joukko. Jatkoaikojen osalta sekä Valviran että aluehallintovirastojen toive on ollut viimeiset 10 vuotta, että me saadaan jotain tehtyä meidän valtioneuvoston asetukselle jatkoajoista, eli haluamme arvostuksen varaisista asioista pois selkeämpään määrittelyyn, milloin jatkoaika voidaan myöntää ja milloin ei. Mutta aivan olennaista siinä kohtaa on keskittyä sen liika-anniskelun häiriöiden ja ympäristöhaittojen, eli siihen asuinympäristöön aiheutuvien haittojen arviointiin. Se on se olennainen juttu jatkoaikojen osalta. Ja se, että jos nyt esimerkiksi sitten tiettyjä kevennytyksiä tai kokonaan poistoja tältä osin tulee, niin pelkona tietysti on, että meidän meluhaitat lisääntyy aivan huomattavasti asuinympäristön suuntaan. Että tämä on meidän näkökulmasta aivan olennainen tekijä arvioida asuinympäristölle aiheutuvia haittoja. No, sen lisäksi meillä on tiettyä luvanvaraisuutta maksutapoihin ja annoskokoihin liittyen, eli Valvira myöntää tällä hetkellä erityislupia näihin molempiin liittyen, ja niistä haluaisimme pois kokonaan. Mutta jos nyt tavallaan kokonaisuutta nyt katsoo, ja jos me tavallaan pieniä viilauksia nykyiseen päästään nyt sitten tekemään, niin katsosin kuitenkin, että anniskelun luvanvaraisuus voisi toimia toisaalta sekä alkoholipolitiikan välineenä että myös oikeasti elinkeinon tukena. Kiitoksia. Joo, kiitos Kari. Onko joku napakka kysymys, kommentti? Ole hyvä, sinne mikrofoni. Vastammekin reittiöiden ystävät. Kysymys koskee anniskelulupien suhdetta asukasmäärä, kun Ranskassa esimerkiksi kuntakohtaisesti niin maksimi on 1 anniskelupaikka 450 kohtaan. Mikä on Suomen viranomaisen käytäntö tällä hetkellä? Meillä on alkoholilain mukaan sidottua harkintaa, eli silloin kun edellytykset täyttää, niin lupa myönnetään. Sillä ei ole mitään merkitystä, kuinka monta asukasta paikkakunnalla on. Okei. Kiitos. Eli mennään ohjelman mukaan viimeiseen varsinaiseen esitykseen. Öinen piikki, väkivalta yleisillä paikoilla anniskelun päättyessä. Tutkija Katariina Varpeenius, THL. Katariina, ole hyvä sitten. Kiitoksia.